Pyöriikö se? No pyörii se, eli Arttu Viskari ja mikä se oli se sun joulubiisi? Varpunen jouluaamu. Anna mennä. Lumi on jo peittänyt kukat laaksosessa. Järven aalto on jäätynyt talvipakkasessa. Varpunen pienoinen syönyt kesä eimehen. Järven aalto on jäätynyt talvipakkasessa. Tiesitkö sä, että se on kesä eimehen? Mitä mä lauloin? Eimehen. Ai, no. Kesä eineen, järven aalto jäätynyt talvipakkasessa.